Äijän kyllä hyvin vedelly sillä sniperillä. Tosiaan tässä meni vihu. Jaa, tappu. Aha, aha. Täälläkin on pieni sota. Siellä on kiikari tossa mun merkissä. Downi, downi. Katolla. Tappo. No katolla alta. On edelleen pikkukoppi. Check. Tiputtautu alas. Ei kun se menee siellä ylhäällä jossain. Jop. Täys loppu. Oho, äijä vetä sen ihan löysäksi nimettäin. Mä tuun sua vastaan. Mulla ei oo hirveesti ammoa. Hyvä! Toinen kaveri on edelleen siinä. Miss? Nyppylä. Ei kun tossa bunkkeri, bunkkeri. Bunkkeri, cracki. Tosi. Nais, hyvä! Tuo on se paska. Cracki katolle. Mä pistin nyt oikein kunnon tota shit show sinne. Mut tähän tulee äijä, keltainen. No savu. Toinen savu. Okei, okay, tuolla on gas play. Okei, okay, yksi on tuolla. Se hyvä. Kaksi ykkönen tuolla. Vittu, tammia niskaa. Se on ihan kräkki. Oo. Tota, sillä ei oo pizzaa. Se nyt tulee tänne. Se tuli mun pää! Tuu tänne. Tuu. Bunker booster tulee. Mä kuolen. En kuolta. Downi. Okei. Okay. Hän pystyssä hän droppaa plattaa mulle. No nyt plattahan täällä takaa. Tos! Downi. Älkää pistää. UAV vielä. Ah, hän. Enemies for feeding. No se siis rage quittasi sieltä. Sneaker. Tää toimii aika hyvin sillä lailla, että mietit, mä merkkailen ja sä ammut. Ja sit kun sä oot saanut crackkiin, niin mä hoitelen niinku loppuun tai toisin.